No niin, tervehdystä vaan sinne kotikatsomoihin täältä opetushallituksen suunnalta ja aiheeksi minulle ojennettiin turvallisuuden monet ulottuvuudet. Kyllähän se kärjistäen kiteytyy kahteen, se on henkinen ja fyysinen turvallisuus silloin kun me liikunnan opetuksesta puhutaan. Mutta otetaan tulokulmaa vähän kauempaa ja vähän laajemmin tätä työtä tehdessä, kohta parikymmentä vuotta seurannut näitä isompia trendejä ja voisi sanoa, että kyllä liikunnalla ja liikuntakasvatuksella on aika isokin portinvartijan asema meidän yhteiskunnassa ja perustelen sitä seuraavilla. Nyt kun meillä on tämä istuva elämäntapa, minkä liikunnanopettajat, terveydenhuolto hyvin tietävät, se runtelee meidän lapsia ja nuoria. Mennään ihan 10 vuotta taaksepäin. Yhdysvalloissa oli lihavuuteen liittyvät sairaudet. Kustannukset oli 117 miljardia dollaria. Ja viime vuonnahan valtioneuvoston toimeksiannosta saatiin ensimmäinen tämmöinen kattava selvitys liikkumattomuuden kustannuksista, ja ne on Suomessa pyöreästi 3,2-7,5 miljardia vuodessa, ja tämä on kovassa nousussa. Eli 10 vuoden päästä me puhutaan pahimmillaan vastaavista luvuista, mistä puhutaan työttömyyden laajoissa kustannuksissa. Mielenkiintoista on, että kansalaiskeskustelussa liikkumattomuus ei ole noussut vastaavaan, sanotaanko, aktiivisuustasoon, kun nuo työttömyydestä käytävät keskustelut. Pelkäänpä pahoin, että tämä aika on tulossa. Vielä perustellen fyysistä aktiivisuutta, liikkuvaa elämäntapaa, väestön huoltosuhde. Eli 10 vuotta sitten meillä oli työikäistä väestöä noin puolet suomalaisista ihmisistä, ja käyrä on rajussa nousussa ja haastavaan suuntaan, eli jos me mennään tuonne 10 vuotta eteenpäin, niin noin 35% on enää työikäisiä ihmisiä, ja nyt onkin hyvin tärkeä kysymys, että missä kunnossa se matkaväline on, eli mikä meidän fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen toimintakykymme Suomen kansana on. Nämä on isoja kysymyksiä, joka tuo liikunnalle portinvartijan aseman sikäli, että perustelut meidän oppiaineille ja yleensä liikunnalle aktiivisuudelle ei ole enää kansanterveyden, vaan ne on myös kansantalouden kannalta katsotut perustelut. Ja Movea kohti. Move on 4 vuotta vanha, eli 2 vuotta on nyt ollut 8. vuosiluokat myös mukana, ja on selvää, että muutos vie aikaa. Meillä on historiamme oppiaineissa ja koko tämän perusopetuksen ajan 70-luvulta lähtien on toteutettu liikunnan tunneilla kunto- ja liikehallinnon testejä ja nyt olemme siirtyneet oppilaiden fyysiseen toimintakyvyn mittaamiseen ja palautteen antoon. Jo tässä vaiheessa korostan, että tämän MOVE-järjestelmän kivijalka on kaikista oppilaista välittämisen lähtökohtaisuus. Mutta meillä on matka, jolla on tultu tähän päivään, ja on selvää, että esimerkiksi viime vuoden Espoon suru-uutisen yhteydessä käydyssä kansalaiskeskustelussa niin vanhat muistot etenkin aikuisilla tulivat mieleen vaikkapa Cooper-testeistä ja niiden ihanuudesta. Minulle itselle on tullut 4 vuoden aikana nyt yli 2600 tilaisuutta saada olla asiakaspalvelutehtävissä MOVE-merkeissä, ja tällä kiteyttäisin kaiken sen summautumisen, eli luokanopettaja, joka soitti minulle, me käytiin ne asiat läpi, liittyi mittaustilanteiden järjestämiseen, ja sitten pyysin häntä kertomaan henkilökohtaisista kokemuksista, eli eka syksy vihasin pitää, sitten yritin selvitä, sen jälkeen pakko myöntää, pidin niistä ja mikä tärkeintä, lapset pitävät niistä. Ja tämä on varmasti nyt hyvä meidän kaikkien muistaa, että ketä varten tässä ollaan töitä tekemässä. Ja näin me päästään siirtymään Timo Jaakkolan, Mikko Huhtiniemen ja Kasper Salinin laajaan tutkimusoperaatioon tuolta Jyväskylän suunnalta. He esittelivät viime tammikuun viimeinen päivä MOVE-tilaisuudessa silloin uunituoreita tuloksia liikuntamotivaatiosta, liikuntatuntien kokemisesta ja MOVE-tuntien kokemisesta oppilaiden kannalta katsottuna. Ja mikä hyvin mielenkiintoista ja miellyttävää on, että oppilaiden tunne- ja motivaatiokokemukset on hyvää luokkaa. Eli tärkeimmät palkit
mitä itse katson ja varmaan meidän tulee katsoa, on sisäinen motivaatio ja viihtyminen. Ja jos vitonen on se äärimmäinen maksimi, niin että pyöritään lähempänä jo neljää, niin tämä tarkoittaa suomeksi ainakin minun ymmärtääkseni sitä, että meidän opettajat valmistaa oppilaat erittäin hyvin näihin mittaustilanteisiin niin, että siellä ei ole esiintymässä ulkoista motivaatiota tai ahdistuneisuutta huomattavan paljon. Ja nyt me päästiin tällaisella alkuverryttelyllä turvallisuuden monet ulottuvuudet, ja kun tätä valmistelin aika pitkään ja hartaasti, niin totesin, että kahdella kärjellä me sisään tullaan ja lähdetään tällä kehollisella kärjellä eteenpäin. Opettajille tuttu juttu, siinä nyt on lueteltuna itse sen opetustilanteen turvallisuuteen liittyviä tekijöitä, ja nämä voidaan jakaa ennen opetusta tapahtuviin ja sitten opetuksen aikana tapahtuviin turvatoimenpiteisiin. Muistutukseksi teille vielä sellainen, kun näitä paljon tulee viestejä kentältä, tuo perusopetuslain pykälä 35, eli oppilaalla on myös velvollisuudet lainsäädösten mukaisesti, eli oppilaan on suoritettava tehtävänsä tunnollisesti ja käyttäydyttävä asiallisesti. Tämä joskus tuntuu kentän keskustelussa unohtuvan, että me toimitaan lainsäädännön mukaisesti. On hyvä vinkki varmasti opettajien, jos ei ole ihan muistissa, että mitä ne perusopetuslain pykälät ja asetuksen pykälät sanoo, niin käydä niitä vilkaisemassa ja ymmärretään ne pelikentän rajat, missä meidän toiminta tapahtuu liikunnanopetuksen merkeissä. Uusissa perusteissa on tarkoituksellisesti tuotu esille toi lause, opetukseen sisältyy runsaasti fyysisesti aktiivista toimintaa, eli yritämme taklata istuvaa elämäntapaa kaikin tavoin, mutta tämähän tekee meidän oppiaineista haastavan, eli istuvan elämäntavan ja sekä sitten koululiikunnan toiminnallisuuden ja turvallisuuden yhtälö on kovin, kovin haastava ja vaativa, ja tämä kaikki opettajat tietää. Kiitoksia UKK-instituutin väelle. Sain käyttööni tervekoululaisen ja liitututkimuksen suunnalta liikuntatapaturmien nykytilanteen kuvausta, ja kovahan tuo 420 000 liikuntatapaturmaa on. Eihän ne yksin koululiikunnan tapaturmia ole, mutta se mikä on ikävää, että ne lisääntyvät lapsilla ja nuorilla tasaiseen tahtiin, ja tässä meillä on kyllä aika kova vastustaja, ja tämä liittyy itse asiassa OPSin perusteisiin näihin uusiin. Me katsotaan liikuntavammojen lisääntymistä tarkemmin, niin sieltä löytyy koululiikunnan palkit, ja itselleni oli vähän negatiivinen yllätys, että ne ovat edelleen nousussa näiden liikuntavammojen osalta, koska OPSin perusteiden oppimistavoitteisiin on nyt tavallaan niillä on pyritty reagoimaan myös liikuntavammojen nousevaan trendiin, eli havaintomotoriikka, motoriset perustaidot, fyysiset ominaisuudet on oppimistaitojen kivijalkaa tällä hetkellä. Toivottavasti nämä palkit lähtevät toiseen suuntaan. Se on ollut ainakin OPSin perusteita laadittaessa työryhmällä tavoitteena. Paljon on ollut julkisessa keskustelussa, että MOVE ei ole OPSin perusteiden, liikunnan perusteiden mukaista toimintaa. Työryhmän vetäjänä olen kyllä henkilökohtaisesti kovastikin eri mieltä. Ne ovat juurikin OPSin perusteiden mukaista toimintaa, eli mitä siellä mitataan? Ne on havaintomotoriset taidot, motoriset perustaidot, fyysiset ominaisuudet, ja niitä mitataan sellaisilla mittausosioilla, joissa tarkastellaan arjessa selviämisen edellytyksiä. Eli nämä ovat ihan suoraan OPSin perusteiden liikuntaoppiaineen oppimistavoitteita, mitä MOVE-mittaustilanteissa tarkastellaan sitten mittausosioissa. Nyt me mennään lainsäädäntöön, ja jos me liikunnasta puhutaan, niin kaikki onnettomuudet, tapaturmat, ne sijoittuvat tuon pykälän 29, eli tämä on perusopetuslain pykälä, oikeus turvalliseen opiskeluympäristöön, eli oppilailla on tähän oikeus, ja sen voisi ajatella, että kiteyttäen tuon lakipykälän, että se on henkisen ja fyysisen turvallisuuden varmistaminen. Ja koulussa keskeinen henkilö, kokonaisvastuuhenkilönä on rehtori, ja sitten opettajat virkavastuun alla toteuttavat omia oppiaineitaan ja
liikunnanopetuksessa, niin kuin perusteidenkin uusimpien mukaan, niin siellä on useita kirjauksia turvallisen opettamisen tärkeydestä ja siitä, että pyritään toimimaan, vaikka toiminnallisuutta pyritäänkin lisäämään, niin kaikin tavoin turvallisesti, niin henkisesti kuin fyysisesti. Ei me voida, kun Movesta puhutaan, niin jättää lyhyesti käsittelemättä syksyn 2018 Espoon suru-uutista ja tuossa nyt lyhyt aikajanan kuvaus. Ja nostasin sikäli esille nuo kaksi linkkiä tuolla meidän tiedotustilaisuuden. Se oli mediatilaisuus 21. päivä 9. Siinä on linkki sen materiaaleihin ja sitten materiaalit MOVE-tiedotteeseen, joka me lähetettiin viikko sen jälkeen, kun kentällä oli vielä vähän erilaista ymmärrystä siitä, että onko nämä vapaaehtoisia vai ei. Ne on OPSin perusteisiin kirjatut mittaukset, joiden tulee kytkeytyä laajoihin terveystarkastuksiin. Myöhemmin tuli sitten tietoa julkisuudessakin siitä, että kyseessä oli synnynnäinen sydänvika ja kaikkinensa surullinen asia, mutta tämä nosti esille opetushallituksen ulostulossa kaksi asiaa. Ja nämä ovat tiedotustilaisuuden viraston viestit, eli mittauksia jatketaan. Ja sitten tämä on hyvin tärkeää. Nyt me mennään tämän opetuksen turvallisen laadukkaan toteuttamisen alueelle. Eli opetuksen järjestäjätasolla tulee huolehtia, että opetushenkilöstö sekä muut MOVEn kanssa toimivat henkilöstön jäsenet tuntevat käsikirjan ohjeet ja noudattavat niitä. Ja sekä toisekseen kehotetaan oppilaiden huoltajia ilmoittamaan koululle sellaisista oppilaiden terveyteen liittyvistä seikoista, jotka voivat vaikuttaa mittausten turvalliseen suorittamiseen. Avataan näitä molempia pallukoita hieman. Tämä kalvo on opettajan käsikirjan sivulta 5. Ja kyllä siellä on hyvin tarkoin kuvattu, milloin oppilas ei tule tulla kouluun, eikä myöskään voi osallistua mittauksiin, saati liikunnan opetukseen, ja milloin oppilas voi osallistua mittaustilanteisiin. Eli opiskelkaa nämä oikein hyvin ennen kuin ruvetaan tarkastelemaan käytännön mittaustilanteita tai opetustilanteita. Nämä on hyvä osata. Nämä materiaalit on tehneet Jyväskylän yliopiston liikuntatieteellisen tiedekunnan monitieteinen asiantuntijatyöryhmä. Eli näiden kirjoittamisessa on ollut mukana lääkäreitä ja erityisesti niin kuin tämän osaamisalan asiantuntijoita korkealta tasolta. Ja sitten perusopetuslain pykälä 40, eli henkilötietojen salassapito ja käsittely. Momentti tarkoittaa kappaletta, eli tuo ensimmäinen kappale kuvaa sitä salassapitoa, joka opettajan virkavastuuseen kuuluu, samoin kouluterveydenhuollon. Ja toinen momentti, eli toinen kappale, tämä on hyvin tärkeä lause, eli oppilaan opettajalla on oikeus saada tietoa sellaisesta oppilaan asianmukaisen järjestämisen edellyttämästä välttämättömästä tiedosta, joka liittyy turvalliseen toimintaan. Tässä meillä on edelleen kehittämistä varmasti valtakunnallisesti ja paikallisesti, mutta sen, minkä syksyn 2018 MOVE-keskustelu mukanaan toi, niin toivotaan, että tässä me pystymme olemaan parempia ja että opettajat saisivat sitä välttämätöntä tietoa asianmukaisen opetuksen järjestämiseksi. Se kehollisesta puolesta, ja nyt me siirrytään henkisen turvallisuuden puolelle, ja me mennään tavallaan OPSin perusteiden liikunnan valmistamisen vaiheisiin, jolloin työryhmä rakensi kivijalan Desi ja Ryanin itsemääräämisteorian pohjalta, eli miten me voitaisiin jokaiselle lapselle ja nuorelle lisätä sisäistä liikuntamotivaatiota koululiikunnan avulla. Ja silloin se kolmikanta on koettu pätevyys, koettu autonomia, sosiaalinen yhteenkuuluvaisuus. Ja se, miten me opetamme, miten me kohtaamme oppilaamme, niin se tulee vaikuttamaan siihen, että tyydyttääkö koululiikunta vai ehkäiseekö se sisäisen motivaation vahvistamista ja vahvistumista. Ja kun te katsotte noita koettua pätevyyttä, autonomiaa ja yhteenkuuluvaisuutta, niin miettikää omaa
työpäivää, ne arkipäivää. Eikös varmaan jokainen meistä toivoisi, että me saadaan kokea jollakin tavoin jokaista näistä kolmesta. Nicholsin tavoiteorientaatioteoria tarkastelee erityisesti tätä koettua pätevyyttä, ja pyrkimyksenä meillä tulee olla koululiikunnassa tehtäväsuuntautunut toiminta, jolloin se oppilaan vertailu tapahtuu omaan toimintaansa, eli itsevertailun myötä. Katsotaan, että mitäs me tänään onnistuttiin tekemään ja mitäs me tästä mennään eteenpäin. Ja pyrittäisiin tämmöisestä koululiikunnassa tällaisesta kilpaurheilun eettoksesta sikäli pois, että tuo minä-suuntautuneisuus jäisi vähän syrjemmälle, jossa sitä pätevyyttä koetaan ja määritellään peilaamalla itseä suhteessa toisiin. Eli tehtäväsuuntautunutta opetusta ja toimintaa toiveissa täältä. Nyt me aletaan olla loppusuoralla. Kiteyttäen nyt koululiikuntaa, nykyisiä OPSin perusteita ja MOVE-mittauksia, niin meidän tulee muistaa, että koululiikuntatunteja on perusopetuksessa minimissään 760. Jos me siitä vähennetään MOVE-mittauksiin menevät oppitunnit, niin meille jää 752 tuntia pyöreästi. Ja nythän on tärkeämpää varmaan se, että mitä siellä oppitunneilla tapahtuu, mitä me siellä opetetaan, mitä me tehdään. Ja sen kivijalkana, sen kehollisen toiminnan ja työskentelytaitojen opettamisen kivijalkana tulee olla sisäisen motivaation vahvistaminen jokaiselle lapselle ja nuorelle. Eli synnytetään niitä myönteisiä kokemuksia, vahvistetaan omaa pätevyyden tunnetta omassa liikunnassaan ja tuodaan iloa siihen yksittäisen oppilaan omaan liikkeeseen. Eli kaiken keskiössä on, että me kannustetaan oppilaita jatkuvasti, motivoidaan heitä liikkumaan, pitämään huolta itsestään. Ja siinä kokonaisuudessa, tämän koululiikunnan kokonaisuudessa, on pedagoginen työkalu nimeltä MOVE, joka myös kivijalkanaan kannustaa, välittää, motivoi, antaa tietoa, vinkkejä, että me voitaisiin paremmin, että me jaksettaisiin kantaa se meidän reppumme ryhdikkäästi. Ollaan kehujen alueella, eli kiitoksia kaikille meidän upeille opettajille. Vielä Jyväskylän tutkimustuloksia, tunne- ja motivaatiokokemukset liikuntatunneilla. Nämä on vitosluokan oppilaita. Sisäinen motivaatio, viihtyminen, pyörii nelosen luokkaa, joka on minulle tässä virassa kohta 17 vuotta toimineena. Nämä on parhaimpia viestejä, mitä olen tähän asti saanut. Jatkakaa samaan malliin. Oppilaat tykkäävät liikunnasta. Ne kokevat sen hyödylliseksi ja ne pitävät oppiainetta tärkeänä. Eli mikä minun ymmärrys nyt noin 40 vuoden liikuntakasvatuksen tehtävistä on se, että jokaisesta oppilaasta lähtökohtainen välittäminen on varma tapa viedä asiaa eteenpäin. Eli vilkutetaan haikeat hyvästit ehkä sille entiselle maailmalle ja välitetään meidän oppilaista ja pidetään huolta heistä ja samalla me pidetään huolta, että meidän kansa löytää ilonsa liikkua ja silloin me pärjätään porukalla paremmin. Täältä päästä toivottaa voimia teille kaikille arvokkaassa työssänne ja kiitän teitä ja toivotan tsemppiä ja mukavaa lähestyvää joulun aikaa. Kiitoksia.